Huomenta. Mulla on just lähes jumpalle. Pidätkö kiinni vähän tuota puhua, että se laitetaan suolaa vähän tuonne treenijuomaan. Tuossa kun tulin tänne, niin siellä oli pattia porukkaa, siellä kuvattiin pattia porukkaa. Joku kisailija oli siellä kuvattavana. En tiedä mihin sarjaan tai kuka. Kävelin ohi siitä ja vaatetus on tällainen hyvin paljastava. Sieltä tuli joku emäntä huutelee, että hei, oot säkin menossa olympiaan? Mä sanoin, ei, en ole menossa olympiaan. Että ihan vaan muuten vaan harrastelen vielä, että olisi se tietysti hieno sinne päästä, sanoin. Sitten jäi vähän aikaa siihen höpiseen, niin tosiaan niin se oli joku shortsipoika, ketä siinä oli kuvattavana. Ja täytyy sanoa, että ei se mitenkään erityisen ison näköinen ollut, mutta kyllä se varmaan pärjää. Joo. Varmastikin ei se turhaa pro-korttiansa ole saanut. Mennään jumpalle. Tässä nyt tuolla ruokalassakin näkyy lihaksikkaita miehiä. Eli niitä on alkanut kasaantua tälle yleiseen katunäkymäänkin. Saas nähdäänkö illalla täällä vähän enemmän. Tosiaan jumpalle, sitä altaalle ja oleskeluun. Uskoisitteko tosiaan näkemään? Pippe Punnerus kone. Suomen mestari Pippe Punneruksen maksimissa. Itse asiassa maailman ranking toinen, jos avataan tarkkaan. Mutta katsokaa kuinka vaikeaa se nykyään on. Mulla ojentajat alkaa olla pikku lopussa ja pikku hiljaa. Mä teen supernäyttä tämän kanssa. Lasketaan kanssani, kuinka monta tulee? Mitä luulette? Kuka veikkaa 10? 20, 30, mä tein näitä yhteensä putkeen parhaimmillaan 101 muistaakseni nypsytellut putkeen. Kuka veikkaa? Katso. Neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, 11. 101 muistaakseni on ollut paras setti, mitä mä oon tehnyt. Eli kyllä tää podal on vähän erilaista. Voimailijana on tehty aika paljon. Kiitoksia tästä. Nyt ei enää verran. Täällä sitä ollaan altaalla. En ole vissiin näin paljon ollut auringossa elämäni aikana. Täytyy sanoa, että aurinko on tehnyt tehtävänsä. No niin, eli tosiaan altaalla ollaan. Ja aurinko on ottanut ehkä enemmän kuin ikinä koko elämässäni. Kato, Johnny Joplin. Enemmän aurinkoa kuin ikinä on varmaan elämässäni ottanut. Aikamoinen muodonmuutos, kalju. Ostin elämäni ensimmäiset farkut eilen. Matkailu avartaa. Myöskin aurinko on jättänyt jälkensä kehoon, niin täytyy sanoa, että nahkakesi aika riskisti. Ihan hyvän pumpin sain. Ensimmäinen treeni oikeastaan. No Las Vegas, eikö tuolla Losissa sain hyvän pumpin olkapäihin, mutta sen jälkeen aikaero on rasittanut kovasti. Ja nyt tuntui siltä, että taas olisi niin kuin tottunut tähän pikkuhiljaa. Ensimmäinen sellainen hyvä fiilis oli treenillä. Ja tehtiin rintaa ja käsivarsia vähän. Ihan hirveitä en viittynyt tosiaan ruveta paukuttaa. Tuolla lomalla niin ehkä mä ajattelin, kun mä tuun tänne, että mä treenaan eläimellisen kovaa joka päivä ja otan kaiken irti tästä, kun yleensähän mä treenaan silloin, kun
kun mulla on aikaa. Mut täällähän mulla ei oo mitään muuta kuin aikaa, niin mä kelasin, että mä pystyn treenata täällä niinku ihan homona. Mutta. Aika iisisti on kuitenkin ottanut, että siellä Goldsilla mentiin vähän kovempaa, mutta täällä muuten on ottanut aika iisisti. Tai jos porukat kuvittelee, että Vegasi on täynnä mahtavia mimmejä ja vittu, sanotaanko tekotissejä ja unelmaperseitä täynnä, niin voin kumota sen. Olen täällä altaalla ja tässä kun pyörittelen päätä, niin ei oikein säväytä, ei oikein mistään puolelta. Jos sanon, kun oma emäntä tuohon tulee, niin. Siitä alkaa säikkyä alakerrassa. Muuten tosi mahtava reissu. Toki eihän tää vielä ohi oo. Tänään olisi tarkoitus mennä. Eilen käytiin tuolla downtownissa. Akku loppu sopivasti. Ja ei saatu kuvaa sieltä. Siellä olisi ollut tissejä ja vähän tussujakin näkyvillä. En tiedä saa antaako YouTube niitä julkaista, mutta tänä illalla kokeillaan uudestaan. Tosi kova meno siellä oli. Siellä on kaiken maailman friikit. Yöllä jätkällä oli nauloja pää täynnä ja oli siellä oli jos minkälaista heiboa. Pääsee kuvaan niitten kanssa, kun heittää dollarin tai jotain. Rento fiilis sielläkin. Kuitenkin vaikka siellä on sellainen vähän niin kuin, että anna rahaa. Mutta se on muuten uskomattoman hyvännäköinen mesta. Että pienen videoklipin mä sieltä sain Niinan puhelimella, mutta mä en ole julkaissut sitä vielä. Mä koitan saada vähän lisää videoa sieltä. Ja tästähän nyt muuta. Aurinko paistaa, elämä hymyilee ja kaikki on hienosti. Toivottavasti olette nauttinut tästä mukana olosta. Tietystikään ihan kaikkea en ole teille näyttänyt. Kyllähän täällä on seksiä harrastettu mukavan paljon, mutta sitä mä en ole teille kuvannut. Muuten olette päässeet mukaan reissulle maailman toiselle puolelle. Melkeinpä kaikkialle, missä itsekin olen käynyt. Tää nyt ei ole tämän päivän viimeinen video, vaikka tässä nyt vähän tällaista höpinää tuleekin. Tosi, niin kuin mä sanoin, että tää on ulkonäkökeskeinen kaupunki. Täällä niinku huokuu se, miten sä erotut joukosta. Ja se on ihan fine. Mähän teen töitä sen eteen, että mä en oo samanlainen kuin harmaa massa. Mutta täällä ihmiset ei ota sitä negatiivisena asiana, vaan päinvastoin. Ne tulee jopa ottaa kuvia sinusta ja puristelee sun käsivarsia ja on niinku myötämielisiä sen asian suhteen. Mutta pohjoisella, tuolla kun mennään pohjoiseen päin, niin ihmiset katsoo vähän, jos otat paidan pois kesällä ja sä kävelet kaupungilla, niin ihmiset saattaa vähän siikaa sua vähän, että mitä toikin nyt yrittää näyttää ja olla. Kun taas täällä on päinvastoin, ihmiset niinku tulee vähän ihailevasti sua siikaa. En oo mikään ujoin ihminen, mutta kyllä mä vähän oon ujo ihminen niin kuin kroppani suhteen. Ja kun mä oon miettinyt, että jos mä menen tosiaan ensi syksynä lavalle, tai anyway, kun mä menen sinne lavalle, niin munhan täytyy olla rohkein ihminen kaikista ja näyttää sitä pakettia, mikä mulla on. Ei jännittää yhtään, vaan nauttia koko hommasta. Mä uskon, että mä tuun ihan niin kuin varta vasten salilla esittelemään kroppaani niukissa vaatteissa. Ihan vaan sen takia, että mulle tulee se, ei nyt niin kuin rutiini siihen, mutta se sellainen itsensä paljastelufiilis häviää pois. Ja suoraan sanoen, että jos mulla olisi ollut joku sellainen vapariohjelma, mikä mä olisin opetellut ulkoa, että mä olisin varmaan vetänyt se eilen tuolla downtownissa. Laittanut musiikin vaan soimaan tuosta omasta puhelimesta ja vittu, ruvennut vetää. Mutta tällaista tähän kohtaan. Emäntä tulee hotellihuoneesta kohta tähän altaalle. Ja hotella on arskaa sellainen 2-3 tuntia. Mennään syömään. Täällä on kyllä aika komeat buffetit ollut, mutta aika pikku ruokainen maa täällä on. Tää aurinko, jota aika erottaa. Joku tässä on sellainen, että ei ruoka oikein maistu. En oikein tiedä mikä niinku on homman nimi, mutta kyllä mä niinku buffetti maksaa päivälle, saa syödä niin paljon kuin haluaa koko päivän, se taitaa maksaa $38. Niin kyllä mä ehkä niinku tappiolle jään siinä, että
Proteiinit tulee kuitenkin melkein otettua purkista, että mulla on purkkiproteiinia, mannisproteiinia, tässä on pieni mainostus, proteiinia mukana ja tota, Supermassan shakerikin oli, mä otin siitä muutaman kuvan tuolla aavikolla, julkaistaan ne sitten vähän myöhemmin. Niin. Hei, tällainen pikkuinen rupattelu tähän kohtaan. Tää kalju saattaa olla, että on tullut jäädäkseen, mä en tiedä vielä. Se on hirveän näköinen, kun se on valkoinen, mutta nyt kun se on ruskea, niin se ei erotu niin pahasti. Koitetaan pitää tätä rusketusta myöskin kotona vähän sen, niin ei finnit erotu niin pahasti tuolta selästä. Voi yksin tietää, mistä ne johtuu, että ne siellä on. Ikiteini allu. Hei! Mä lopetan tähän kohtaan. Heissa! Vähän puolikas pää tässä, mutta... No niin. Tosiaan ruokapöydän äärellä. Tullut tosiaan nähtyä vähän lihaisampaakin sakkia täällä jo. Altalla tuli nähtyä joku ihan oikea podari. Ei tosin olympiakisaa menossa. Mutta katsomaan oli menossa kuitenkin. Kisaava podari kuitenkin ja kuulemma pärjännytkin ihan hyvin. En muista enää nimeä. Kuitenkin alkaa täällä meidän hotellilta näkyy lihaisaa ukkoa jo vähän enemmän tai vähemmän. Tätä juustokakkua on tullut syötyä vähän enemmän tai vähemmän. Hei! Iltaa, ihmiset. Viimeistä iltaa. Ei päästy kuvaamaan tissejä ja tussuja tällä kertaa. Ollaan vähän väsyneitä tosiaan. Ja no ei nyt vähän niin väsyneitä, mutta että huomenna takaisin menomatka alkaa tätä aikaa aamulla kello 5. Tätä se tarkoittaa sitä, että nukkumaan mennään hyvissä ajoin. Ajellaan tosiaan ensimmäiseksi Los Angelesiin, annetaan vuokra-auto pois ja lähdetään lentokentälle ja sieltä kohti Tukholmaa. Tukholmassa pikkuinen odottelu, venttatunteja muutamaa ja sitten kotio. Se on lauantaina kello 8 aikaa pyöreästi, kun ollaan kotona tai Suomessa. Mahtava reissu tähän asti. Tässähän nämä videoblokkailut sit oikeastaan on. Sinänsä silmiä avaava reissu. Tuli nähtyä taas isolihaisia ukkoja, tunnetuttuu kovasti aurinkoa ja tuli juteltua tuossa nyt sitten vähän myöskin tällä reissulla ihan podareitten kanssa, ihan oikeiden podareitten kanssa ja sainpa jopa mielipiteitä omasta vartalosta, fysiikastani. Muuten kuulemma näyttää ihan hyvältä, mutta olkapäitä ei ole olemassakaan. Muuten näyttää kuulemma ihan balanssissa muuten kroppa, mutta tai no jalathan tietysti, mutta että, ei me niitä edes katsottukaan, mutta että hihattomassa kun treenasin tosiaan, niin olkapäät on sellainen, mikä kiinnittää ensimmäisen huomioon, että niitä ei ole. Joten niihin nyt ainakin paneudutaan. Rupesit sä viistää niinku mun lautaselta? Vähän suolasta tomata ja... Okei. Okay. On kyllä tosi lomautunut olo. Tästä on hyvä tulla takaisin arkeen ja töihin ja jatkaa arkista puurtamista ja jatkaa sitä normaalia elämää. Tällainen pieni virkistysloma oli kyllä ihan tarpeeseen. Ensimmäinen loma. Tää taisi olla ensimmäinen mulle loma niin kuin koko vuonna. Ja ilmeisesti myöskin ainut. Ja eihän tässä tämän kummempia. Tarkoitus olisi tosiaan sinne Lahteen. Onko se Fitness Expo vai Nordic Expo vai mikä se on? Sinne olisi joka tapauksessa tarkoitus tulla pyörähtää. En ole vielä ihan varma. En tiedä ton tyttären kanssa, että miten hän suhtautuu asiaan. Tosiaan jos ihmiset näette, tulkaa höpisee, vetelee käteen
puristaa kädestä ja sanoa päivää. Oikein mukava ihmiset, että olitte mukana tällä reissulla. Ja pysykää muuten kanavalla. Kommenttia, mitä jäi mieleen tästä. Mitä oltais voitu tehdä. Sille ei enää voida mitään. 4,5 tuntia reissua ajomatkaa tosiaan täältä tuonne Losiin. Aika puuduttavaa. Puuduttavaa vetää se matka kyllä. Mutta. Mennään ponin kyydillä niin. Aika menee kuin siivillä. Eiköhän tää ollut tällä erää tässä. Moi.